Inmekko Oy Rakennuskonsultit tarjoaa paikallista asiantuntijapalvelua rakentamisessa niin talo- kuin infrarakentamisen toimialueilla. Toimialueena meillä on rakennuttamisen ja työmaavalvonnan palvelut sekä rakentamisen asiantuntijatehtävät. Inmekko Oy Rakennuskonsultit on perustettu 1987 tarjoamaan alueellisia palveluja rakentamiseen ja tänä vuonna meillä tulee 23 vuotta täyteen tällä alueella ja 10 vuotta olen itse toiminut yrittäjänä. Jos lähdetään hankkeen alkupäästä, meillä kuuluu suunnittelun ohjaus, rakennuttajatehtävät, johon kuuluu kustannuslaskentatehtäviä, hankkeen vetämistä, mahdollisesti tontihankintaa, rahoitusteknisiä neuvotteluita, sitten työmaan valvontapalvelut. Meidän kautta saa myös taloteknisen valvonnan, tehdään myös ilmatiiveysmittauksia, lämpökuvauksia ja tämmöisiä jonkinasteisia rakennusteknisia kuntokatselmuksia. Eli rakennusteknisinä tutkimusmenetelminä käytämme Minneapolis Blower Door ilmatiiveysmittauslaitteistoa, jolla mitataan rakennuksen ulkovaipan tiiveyttä ja ilmavuotoa. Apuna sekä erillisissä kuvauksissa me käytetään lämpökamerakuvausta. Ja näillä menetelmillä voidaan tarkastaa sitä, että ensinnäkin ilmatiiveys, sitä vaipan vuotoja, mistä tulee ilmaa rakennukseen hallitsemattomasti sisälle. Ja lämpökameran avulla nämä vuotopaikat voidaan paikallistaa myös valmista rakenteista. Ja sitten myös voidaan paikallistaa esimerkiksi lämpövuotoja pelkällä kameralla. Voidaan paikallistaa rakenteissa olevia lämpöjohtoja, lattialämmitysputkia. Jopa sähkökeskuksia voidaan kuvata ja paikallistaa niistä vuotavia sulakkeita tai löysiä liitoksia. Ja meidän kauttamme nämä palvelut saa sekä julkinen että yksityinen sektori. Ja meillä on koulutettu henkilöstö, sertifioitu henkilöstö käyttämään näitä laitteistoja. Tämän päivän kiristyvien energiamääräysten myötä niin suosittelisin kaikille omakotirakentajille rakentamisvaiheessa, ennen kuin lähdetään pintoja tekemään, niin tarkastamaan rakennuksen vaipan tiiveyden. Sillä on iso asia energian kulutukseen. Me pyritään asiakaslähtöisyyteen, eli me halutaan se, että asiakkaan lopputuote on sellainen, että he ovat tyytyväisiä sekä meidän työhön että siihen tuotteeseen. Ja me pyritään jatkuviin asiakassuhteisiin, että tämmöisiä niin sanottuja kertarakentajia tai kertatilaajia meillä on erittäin vähän. Yksittäisenä suurena asiakkaana on Jyväskylän kaupunki, myös muu kuntasektori, koulutuskuntayhtymät. Sitten on yksityisiä tahoja, ylioppilaskunta ja teollisuus- ja vakuutusyhtiöt. Esimerkiksi Jyväskylän seudulla on Harju Vesulinnan peruskorjaus, on semmoinen näkyvin kohde. Asuinkerrostalo ja taustalla näkyvä ylioppilaskunnan asuinkerrostalo, opiskelijatalo 146 asuntoa, Halssilan koulun peruskorjaus, Rintajoupin autoliike Vaasaan, noin 6000 neliömetrin liike. Sitten ollaan uimahallissa oltu useampaan otteeseen, esimerkiksi 25 metrin altaan peruskorjaus teetettiin meidän toimesta. Yhdyskuntatekniseltä puolelta niin ollaan oltu rakennuttamassa asuinalueita Jyväskylään, kunnallistekniikkaa, pintavesilaitoksen muutostöitä ja viimeisenä tämmöisenä näkyvänä kohteena Keljonkankaan ylävesisäiliö. Kyllä töitä riittää tällä toimialalla ja asiakkaasta riippuen koko valtakunta ja jos tuntuu, niin mennään myös valtakunnan rajojen yli. Sanoisin näin, että semmoinen perinteinen rakennuttaminen tulee jossain määrin ehkä jollain aikajänteellä vähenemään, mutta sitten se tehtäväkenttä laajenee, eli pyritään koko rakennuksen elinkaareen mukaan, ei pelkästään siihen, että tehdään se rakennus, vaan lähdetään sieltä heti tontin hankinnasta ja sitten siihen, että se rakennus on myös käytössä ja mahdollisesti puretaan jossain vaiheessa tai joku loppukäyttökin, niin ollaan koko elinkaari mukana. Minulla erikoisosaamisena on varmaan nämä rakennusterveysasiantuntijan tehtävät, eli sisäilmaongelmiin liittyvät tehtävät ja sitten tämmöiset vaativat peruskorjaukset. Voisi sanoa, että meille
työhönpääsyvaatimuksena pitää olla jotenkin vähän erikoinen taikka eläkkeelle jäämässä. Meidän henkilökunnan keski-ikä on yli 50 vuotta. Ja koulutustaso on vähintään rakennusmestarin koulutus. Ja suurimmalla osalla on joku pätevyys sitten, paikallisvalvojan pätevyys, rakennusvalvojan pätevyys. Löytyy ilmatiiveys, mittaajan henkilösertifiointi, lämpökuva ja henkilösertifiointi ja sitten myös minulta itseltäni ja Hulko Jarmolta rakennusterveysasiantuntijasertifioinnit. Kaikki on ollut tällä alalla töissä noin 10 vuotta vähintään. Pisin työkokemus taitaa olla 25 vuotta. Olen Jussi Kauppinen ja on Inmekolla tämmöinen niin sanottu paikallisvalvoja. Eli pyörin tällä työmaalla ja on tilaajan edustaja kautta tämmöinen edunvalvoja oikeastaan tällä työmaalla. Että jos puhutaan, niin kuin, että on suunnittelijat ja tilaaja ja urakoitsija, niin sitten siinä myötävaikutusvelvollisuutta yritetään hoitaa näiden osapuolten kesken sillä lailla, että tieto kulkee ja osapuolilta toisille. Niin. Ja sitten valvon sitä, että tilaaja saa sitä, mitä hän on tilannut. Työpäivät koostuu sille, että vaihtelevasti joskus on sovittu palavereja, että suoraan tuo ensiksi työmaalle, käydään työmaakierroksia suunnittelijoiden kanssa, urakoitsijoiden kanssa, on sähköpostia, soittelua, asiapapereiden tarkistelua, että mitä on sopimuksessa sovittu ja sieltä katsotaan, että kenelle kuuluu minkälaisia velvollisuuksia ja erilaisten pöytäkirjojen ja muistioiden kirjoittamista. Että noin puolet menee työmaalla niin kuin täällä paikan päälle ja toinen puolikas menee siellä toimistolla, noin karkeasti. No täällä on tämmöinen peruskorjaus. Nyt en tätä ihan korjausastetta en pysty sanoa, mitä tällä tehdään, kuinka suuri se on ollut kaiken kaikkiaan, mutta käytännössä tässä lyhyesti, jos mä kerron, niin tästä on, jos alapohjasta lähdetään, niin täällä on maavarasta, eli alapohjat, eli maavarasta nuo laatat on kaikki purettu pois, sinne on vaihdettu massat sinne alle 0,5 metriä suurin piirtein syvästi. Ja sieltä sitten, jos lähdetään ylöspäin, niin kaikki sisäpinnat on uusittu, ikkunat uusittu, talotekniikka on uusittu, suurimmaksi osaksi ainakin, eli sähköt ja ilmanvaihdot, vedet. Sitten siitä, jos ajatellaan, niin kaikki julkisivut ulkoapäin on uusittu, eli se tulee uudet pinnat ja vesikatot on uusittu, eli vanhat vesikatot on purettu ja se on vähän muuttanut muotoa. Aikaisemmin täällä on sisäänpäin kaatuvat vesikatot ja nyt sitten on tullut tämmöinen pulpettikatto, mikä vie sitten vedet räystäälle ja niin kuin nykyään suurimmaksi osaksi rakennetaan ja pitäisikin rakentaa. Kyllähän ne kaikista haastavimmat varmaan, mitkä on hankalimpia, ne on silloin, kun aikataulu oikein rupeaa kiristämään, että on sovittu niin tiukka aikataulu tai jostakin syystä matkan varrella voi tapahtua mitään vaan melkein, niin silloin kun aikataulu rupeaa oikein pahasti mättää, niin se on varmaan kaikista vaikein, koska sitä on vaikea ottaa kiinni jossakin vaiheessa, tai se on jossain vaiheessa tulee mahdottomaksi ottaa. Et ne tekniset ratkaisut, tai tekniset vaikeudet, mitä työmaalla tapahtuu, jos on aikaa, niin ne on aina ratkaistavissa jollakin lailla. Ne on haastavia, mutta ne on mielenkiintoisia ja oikeastaan mukavempia ne tekniset haasteet, mitä siellä tulee. Ne on semmoisia mielenkiintoisia aina selvittää ja siellä on erilaisia asiantuntijoita, kenen kanssa sitten voi löydä päätä yhteen ja ruveta miettimään, että mikä se voisi olla teknisesti. Että ne on mielenkiintoisia, mutta sitten on tietysti tämä taloudelliset haasteet sitten, että jos kustannusarviot menee yli ja sitten ruvetaan tappelemaan pahimmassa tapauksessa urakoitsijoiden ja tilaajan kanssa ja siinä välissä, että mistä johtuu ja että kustannukset on mennyt näin yli. Ja ne on oikeastaan sitten myöskin semmoisia ikäviä juttuja, että mistä mä en yhtään tykkää tuosta rahan kanssa puljaamisesta. Ainakin tässä mun tehtävässä on tärkeää, että pitää olla tietyllä lailla sosiaalinen ja rohkea. Että pitää uskaltaa kohdata ihmisiä ja erilaisia ihmisiä, urakoitsijoita ja pitää uskaltaa ottaa luuria käteen ja pitää välillä uskaltaa sanoa kovastikin, mutta pitäisi muistaa uskaltaa kehuakin ja silleen löytää ne parhaat keinot, että millä myötä vaikuttaa siihen, että kaikki osapuolet, että ne olisi motivoituneita siihen tekemiseen. Koulutustausta tietysti rakennusalan koulutus. Mä itse olen rakennusmestari niin sanotusti koulutukselta, eli talonrakennusteknikko. Olen valmistunut 1994 ja sitten on ensin ollut työmaakokemusta, oli 4 vuotta tuommoista urakoinnin puolelta. Ja sitten sen jälkeen lähdin tämmöisiin valvontahommiin, eli tämmöinen rakennuttajaorganisaatio ja sieltä mun mielestä se koulutus on tietysti rakennusalan koulutus, voi olla insinööri tai mestari, jompikumpi ja
sen jälkeen olisi kyllä hyvä olla työmaakokemusta sieltä ehkä urakointipuolelta ensin, ettei ihan lähde että lähtee oikeasta suunnasta tyvestä sinne latvaan päin kiipeämään. Että pitäisi saada sitä näkemystä ja laajaa näkemystä tietysti, että riippuu nyt millä sektorilla toimitaan. Että jos tämmöisessä julkisessa rakentamisessa mukana, niin kuin missä mä nyt olen, niin olisi hyvä, että sitä urakointikokemusta olisi nimenomaan tämän tyylistä rakentamista, että se on rakentaminen on niin erilaista riippuen, että onko tuolla asuntopuolella vai onko kouluja vai toimistoja tai teitä tai siltoja rakentamassa. Että sitä, mitä lähtee valvomaan tai missä on mukana tilaaja edustajana, niin olisi hyvä varmaan, että urakointipuolelta olisi saman tyylisestä rakentamista olisi kokemusta. Kyllä se parhaat hetket varmaan tulee siinä, silloin kun sitä kokee sitä onnistumista, että kokee, että on itse onnistunut työssä ja että tulee toimeen kaikkien osapuolten kanssa senkin jälkeen, kun oli jotain haastavia juttuja, ettei niin samat yhteistyökumppanit vielä suostuu uudestaankin tekemään yhteistyötä. Ja että ne kaikki osapuolet, käyttäjät, tilaaja, on tyytyväisiä ja myöskin suunnittelijat on tyytyväisiä, että ne on saanut työstään palkan ja urakoitsijat on saanut palkan siitä tehdystä työstä. Että silloin kun se koko organisaatio on tyytyväisiä sen jälkeen, niin se on oikeastaan se siinä lopussa. Ja tietysti sitten siinä välillä ne tulee ne hyvät tuntemukset siitä, kun on justiin semmoisia ongelmatilanteita, semmoisia solmuja, ja sitten kun huomaa, että ne saa jollakin konsti auki, että se lähteekin se homma rullaa eteenpäin.